Paina niska alas vaan. Paina vaan. Kuvaksa. Yritä päästä lähemmäs. Käsi ensin kiinni, sitten niska. Ota käsi ensin kiinni. Sen jälkeen voit mennä sinne niskalle. Vedran, puikkaa sieltä käden alta. No niin, nyt menee. Vedä! Pistä polvimattoon. Oma polvimattoon. Pistä oma polvimattoon. Päälle vaan. Kierrä päälle. Kierrä Pedran. Nyt vääntö, Pedran. Vääntö. No niin, please. Sinne käsi ja työnnä jaloilla. Työnnä jaloilla. Kova työntö. Käsi syvemmälle sinne niskaan. Työnnä. Aferin. Hyvä. No niin, matsi meni. Hyvä, Pedran. Ja matolla yksi loppuun oikeaa. Kuka kannattaa vielä Aasan tovi. Matolla yksi loppuun numero 27. Lopetaks mä?